Morjes. Katsotaan tällä kertaa 2 eri päivämäärää ja kuinka monta vuotta ja kuukautta ja päivää niiden välissä ylipäätään on. Ja yritetään tehdä semmoinen kaava, millä me saataisiin vähän niin kuin tämä keltaisen solun tapainen lopputulema, missä kerrotaan sanallisesti 2 päivämäärän välissä oleva aika. Eli tässä mulla on nyt jotain päivämääriä, alkupäivämäärä ja loppupäivämäärä. Ja jos meidän pitäisi tietää, että kuinka monta vuotta näiden välissä on, niin voitaisiin yhtenä tapana esimerkiksi ruveta kirjoittaa jotain kaavaa, year, eli vuosi kaavaa. Laitetaan sinne toi uudempi päivämäärä ja sitten vähennetään uudestaan toi vanhempi päivämäärä täältä, niin laskeeko se silloin se vuodet oikein. No 25 miinus 10 on 2015, eli näyttäisi toimivan aika hyvin, mutta tästä tuleekin ongelma, jos tänne laitetaan vähän vähemmän näitä päiviä sillä lailla, pannaan vielä tuonne, vähennetään vaikka 15 tuosta. Eli tämmöinen päivämäärä, 15.2.2015, ja tiedetään, että 10 vuotta siitä on 15.2.25 pitää olla päivämäärä, mutta täällä on aikaisempi päivämäärä, eli tämä ei näytä oikein tässä tapauksessa näitä vuosia. Tämä on vasta oikeasti 9 vuotta. No me voidaan kokeilla toista funktioa Excelistä kuin year fraction, eli tällä otetaan aina suhteellinen osuus siitä niin kuin vuodesta, mitä on kulunut. Niin laitetaan tähän start date on toi pienempi, ja sitten end date on tämä loppupäivämäärä, ja laitetaan tuonne actual 1 parametriksi. Niin tämä näyttää, eli näiden päivämäärien välillä on 9,98 vuotta, ja nyt tämä saadaan sitten esimerkiksi normaaliksi vuosiksi, laitetaan round down vaikkapa, ja sitten laitetaan tuonne number of digits, niin laitetaan sinne 0, niin silloin se pyöristää sen alaspäin nollalla desimaalilla, eli silloin tällä saa esimerkiksi nämä vuodet niin kuin oikeimmin laskettua Excel-kaavoissa. Otetaanpa semmoinen yksi funktio, mitä ei harva tietää, että Excelissä on, eikä siitä ole mitään infoa missään täällä normaalisti, kun mennään funktioita lisäämään täällä, niin katsotaan se ihan erikseen. Tämä on vanha jäänne joltain ajoilta. Siitä ei mitään järkevää ohjetta kai löydy Excelistä, mutta me tiedetään nyt, että täällä on semmoinen funktio kuin date diff, eli päivämääräero. Eli se täytyy manuaalisesti kirjoittaa aina. Eli kirjoitetaan date ja sitten DIF ja sitten otetaan kirjoittaa kaavaa. Tähän pitää parametreiksi laittaa ensin alkupäivämäärä, niin viitataan tuohon. Tämä on meidän alkupäivämäärä ja sitten seuraavaksi se toinen päivämäärä, loppupäivämäärä. Eli alkupäivämäärä on aina pienempi, loppupäivämäärä isompi. Ja sitten parametriksi noihin kaksoispisteen jälkeen, niin nyt laitetaankin tämmöinen, että laitetaan tässä, kun me kokonaista vuotta yritetään selvittää 2 päivämäärän välillä, laitetaan Y ja hipsut kiinni ja sitten sulut kiinni. Eli tämmöinen kaava löytyy täältä, ja tämä kertoo, että näiden välillä on 9 vuotta, niin kuin äsken todettiinkin, että nyt jos tähän päivämäärään lisätään joku 50 päivää, niin huomataan, että se vaihtuu 10 vuodeksi. Eli tällä saa kokonaisten vuosien määrän 2 päivämäärän välillä. Lukitaan noin ja kopioidaan ne tänne vähän alaspäin vielä. Vastaavasti äsken tuolla saatiin 2 päivämäärän välillä olevat vuodet ja monta kokonaista kuukautta näiden päivämäärien välillä on, niin laitetaankin tuon Y eli yearin tilalle month. Niin se kertoo, että niissä on 121 kokonaista kuukautta tämän alkupäivämäärän ja loppupäivämäärän välillä, ja kokonaista päivää vastaavasti niin tänne vielä voidaan laittaa D, eli noin monta päivää. Toki tämän monta päivää voisi laskea ihan Excelissä suoraankin kaavan kautta, laittaa miinuslaskuna, mutta tässä tämä on nyt tehty täällä samalla kaavalla. No nyt, jotta me päästään eteenpäin tässä, niin mä kopioin näitä tänne alas, nämä samat kaavat. Että katsotaan uudelleen, tämä kokonaista vuotta laitetaan täällä ihan samalla kuin tuossa ylhäällä, eli täällä laitetaan 1, toi parametri, ja kuukautta niin nyt otetaan vielä muutama erikoisparametri, mitkä pitää vaan tietää, eli nyt mä laitan tähän kirjaimet Y ja M ja painan Enter. Tämä kertoo kuukausien määrän tässä, kokonaisten kuukausien määrän näiden 2 päivämäärän välillä, eli
vaikka on eri vuodet, niin tämä katsoo vaan tuota 2 tässä tapauksessa ja tuota 0,3. Se laskee näiden välisen eron, joka on 1 kuukautta. Et nyt jos tänne laitetaan joku isompi päivämäärä, laitetaan tänne vaikka 140, niin me huomataan, että 2 on tuolla ja 8 kuukausi on täällä, niin niiden välissä on 6 kokonaista kuukautta. Ja nyt jos tuo vielä kokeilee jonkun pienentää vähän sille, että se ei ole ihan 6 kuukautta täydellisesti, niin se automaattisesti laskee, että 5 kokonaista kuukautta. Näin. Ja sitten vielä tämä viimeinen, niin tähän laitetaan pitää vaan tietää, että laitetaan tänne M ja D parametreiksi. Ja se kertoo noiden päivien määrän tuolla välillä. Eli jos on 15, ottaa tuolta tuon pelkän 15 ja 12, eikä huomioi näitä loppuja ollenkaan, jonkun kuun 15 päivä, siitä kuun loppu ja seuraavan kuun alusta 12 päivää, niin siitä tulee 28 päivää tässä tapauksessa, niin se osaa aina laskea oikein. Ja nämä kun me nyt yhdistetään kaavan kautta, mä oon tehnyt tänne valmiiksi kaava, jonka mä nyt vaan näytän tässä, niin täältä löytyy kaava, ja sen laitan sen mustaksi, niin sitä voidaan vähän tuosta katsoa lyhyesti läpi. Ja kaava on yksinkertaisesti vaan sellainen, että siihen on ruvettu kirjoittamaan kaavaan, että tätä tekstiä ensin, että päivämäärin välillä aikaa ja viitataan sitten suoraan aina näihin soluihin. Ja aina vaan yhdistetään näillä tuolla et-merkillä, kunnes tämä koko tarina saadaan valmiiksi. Eli tätä kautta saadaan tämmöinen dynaaminen tekstimuotoinenkin juttu tehty 2 eri päivämäärän välillä. Eli joo, tällä voi laskea helposti sitten jonkun, että laittaa vaikka tonne 1.1.2000, että mitenkö monta päivää. Se on meidän alkupäivä ja sitten today-funktioksi vaikka tämä päivä tuohon. Näin tiedetään, että tuosta hetkestä asti on juurikin mennyt 24 vuotta, 3 kuukautta ja 8 päivää tähän mennessä, joo. Jees, tämmöinen pikkuinen erikoisfunktio, millä pystyy laskemaan kokonaiset vuodet, kuukaudet ja päivät 2 eri päivämäärän välillä. Ja tästä ei ihan suoraan tosiaan tietoa löydy Excelistä, mutta tällä voi päästä vähän esittelemään erikoistaitoja, jos on tarvetta. Kiitti kun katsoit, jos tykkäsit videosta, niin paina peukkuu ylöspäin ja muista myös tilata kanava. Kiitti, moi moi!